Minä näin hänet muutama päivä sitten näyttelyssä. Hän muistuttaa Saara Turusta. Hän kuoli 1976, 8 vuotta ennen kuin sinä synnyit. Saara Maija Katriina muutti Helsinkiin 1960. Katsos, me voisimme luoda menneisyyden henkilön kuvan elävällä mallilla. Nerokasta. Sinustahan tulee loistava Saara. Myöhemmin hän oppi liikkumaankin ja alkoi strippauksen. Saara Turunen kuoli junaonnettomuudessa vuonna 1976. Minä haluan saada tähän ohjelmaan ehdottomasti paremman kuoleman kuin jotain dramaattisempaa. Me vaihdamme auton junaksi. Katsos näin. Se kulkee pitkin kiskoja vääjäämättömästi kuin kuolema. Ja siinä tragedia on saanut päätöksensä. Epäselvyys on kuin sokeria murhaisi. Siihen kertyy koko roskaväki. Mitäs nää hänellä aiot tehdä? En tiedä. Ja muista toki, jos uskallat mennä Kissen kanssa sänkyyn, ettei hän ole viime vuosisadalta. Pus, pus. Sinun tarvitsee vain valita. Haluatko elävän vai kuolleen? Raukka. Raukka. Hyppää, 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 hyppää.